nyt kiekon ottaa sitten Sanni, vaan ne joutuu vähän paikaltaan lähtemään. Kuitenkin Spurs on hyvin vauhtia mukana. Vesa 2-2 tulos sinne. Vanhanen yrittää siirtää sinne Vesalle, mutta Vesa oli siellä kaidepäivänä. Tää mukana siellä, mitä maali! Rosia! Hyvin. Ja liikaa ylivoimaa siis mennään. Asu kiskuu siellä sitten 2 minuutista kammituksista Yrjölä. Maali kulmanen oli Vesa! Vesa on yhden hetken aikaa sinne ohi. Siellä siinä sitten riparilla on. Pelaajista tulee siinä Skook jäälle ja pääsee kiekkoon ensimmäisenä kiinni. Ja nyt sen ottaa sitten Vanhanen. Hyvät harhautukset, siirtää sen oikean laitan ja Vesalle siirtää uudestaan Vanhaselle. Vanhanen tulee väkisin maalin ja siellä! Mikä maali! Pienessä tilassa. Tästä huolimatta niin hän on kuitenkin olympiamitalisti ja naisten maajoukkue kasvo, että kyllä häneltä vaaditaankin sitä, että... Ei tullut tuosta jäähyä kovasti, siinä sitten HPK Leiri reagoi tuohon tilanteeseen ja jälkitilanteesta sitten Saukkonen siitä keskiölle kyllä saa. Korhonen mukana, Kitula ahdistaa. Iskee kiinni sinne Seikkulaan vahvasti ja hienosti iskeekin. Kiekko pääsee Korhonen ja tuleeko sieltä sitten paikka? Autta paikka, kyllä! Huomioon arvosta, mistä tilanne lähtee? Ottelusarjassa ottelu voittoon 2-1. Rantanäki siirtää ja nyt on 2-1 tulossa. Speslova vaan tuo kiekko Liikala yksi siellä vastassa ja hieno siirto kyllä. Loistavasti pelaa tämän tilanteen ja Liikala siinä erätä lopullista tappamisen meinin rynnistystä ei tässä HPK:lla ole ja tietysti ymmärrettävä tilanne 5-1 ja tilanteet tulee jatkuvasti uusia ja siellä se tulee! Tuota haettiin tässä ottelussa pitkään ja kyllä... Ja kestääkö kiekko hyökkäysalueelle? Kyllä kestää. Matei Kovo laittaa sen sinne. Ja nyt on paikka HPK:lla. Ja juuri kun puhuttiin sitä, että riittääkö se ote ja moraalin pelaaminen.